Ja näin lähtee Malaner viemään letkaa. Jäppinen pitää paikkansa, Haatanen tulee perässä, mutta ihan varmasti lähtee heti haastamaan. Näinkö siinä käy, että Malaneri pääsee karkuun, kun Haatanen haastaa Jäppistä. Jäppinen pitää kakkospaikan. Hienosti Aromaa myöskin pitää. Kärkiauto lähtee karkuun. Jäppinen, Haatanen sieltä 2 ja 3. Aromaa tulee neljäntenä hyvin siinä perässä tällä hetkellä. Eli kärkiauto tulee isolle hyppyrille tällä hetkellä. Nyt tulee siellä vähän pientä osumaa. Ja näin Aromaa nousee toiseksi. Siellä kakkos ja kolmas sijan autot osuvat keskenänsä ja herrasmiesmäisesti siellä annetaan tilaa sitten toiselle, että kun toinen tietää, että on tehnyt väärin, niin jää odottamaan, että toinen pääsee edelle. Honkanen tehnyt hyvän nousun tällä hetkellä, hän on kuudentena, hän lähti viimeisestä ruudusta, mutta kärkiauto menee pääsuoralla omassa suvereenissa johdossansa. Se on Joel Valanderi, sen jälkeen Aromaa sinimustalla autolla tulee toisella sijalla, sen jälkeen siellä on Silpola kolmantena, Haatanen, Jäppinen. Ja siellä on Halme ja Honkanen. Honkanen nyt 7. tällä hetkellä, mutta kärkiauto menee omia menojaan täällä keskialueella. Nyt tekee virhe, nyt tulee joku ongelma siellä, mutta pääsee jatkamaan kuitenkin. Vähän varovaisesti lähtee, eli ero vähän kaventuu, mutta johto on edelleen aikamoinen. Samaan aikaan taistelu toisesta sijasta rupeaa pikkuhiljaa siellä tiukentumaan. Aromaa johtaa vielä tuolla taistelua toisella siellä, mutta Silpola, Haatanen. Haatanen ohittaa Silpola, tulee virhe siellä, pienet renkaat osuu. Haatanen kaatuu ja Silpola kolmantena, mutta jää odottamaan. Nyt Aromaa pääsee karkuun. Jäppinen nousee kolmanneksi. Sen jälkeen siellä on yllätyspeluri Otsavaara neljäntenä tällä hetkellä tuolla valkoisella autolla. Haatanen yrittää ohittaa häntä, mutta ei pääse ohi. Tiukkaa on tällä hetkellä. Kärkiauto ohittelee kierroksella kohta jo näitä muita autoja. Eli sen verran kovaa kyyli tällä hetkellä. On kohta 2 minuuttia ajettu ja 3 minuuttia jäljellä reilut tällä hetkellä vielä. Kärkiauto menee pääsuoran alkuun, kakkospaikan auto tulee täältä. Jäppinen pikkuhiljaa kolmannella siellä hiipii tuonne kakkospaikan perään. Eli tuo keltainen auto, Lari Jäppinen numero 3, täysin kirkkaan keltainen auto. Nyt hän siirtyy toiseksi, koska Aromaa tekee virhe, eli tuo musta sininen auto. Ja kolmas sijan taistelu, Haatanen, Aromaa tällä hetkellä. Nyt on tiukka letkä tuolla pääsuoralla, siellä on kaikki 4 autoa peräkkäin sieltä 3, 4, 5 ja 6. Aromaa puolustaa, mutta Haatanen tulee väkisin, nousee kolmanneksi. Aromaa neljäntenä tällä hetkellä, sen jälkeen siellä Silpola sekä Otsavaara tulossa myöskin Aromaan tuntumaan. Tällä hetkellä ollaan puolivälissä, 2,5 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Ja näin Otsavaara tulee, Silpola tulee, Aromaa antautuu suorastaan ja tippuu hetkessä toiselta sijalta aina kuudenneksi. Näin, se on sama kuin kääntäisi renkaat ylöspäin radalla. Samaan aikaan kärjessä kärkiauto menee pääsuoralla tällä hetkellä. Joel Valanderi johtaa, Jäppinen toisena, ero 4,4 sekuntia. Eli kakkospaikan auto tuo kirkkaan keltainen pääsuoralla. Sen jälkeen tulee Haatanen, Otsavaara, Silpola ja Aroma. Aroma on siellä antamassa tilaa jo seuraavalle kaverille. Honkasen Markku on siellä seuraavana tulossa. Ja Aroma päättää, että vieläkö tässä avataan ovi ihan suosiolla. Aroma on sitä luukkoa nyt availlut samaan tyyliin kuin jääkiekossa avataan sitä jäähyaition luukkua. Ja näin mennään pääsuoralle. Aroma, Honkanen, kova taistelu 6. sijasta tällä hetkellä. Mennään pienelle hyppyrille. Eli 7. sijalla tuo pinkki auto tällä hetkellä ja 6. sijaa pitää hänen edessään mustasininen auto. Ja näin tullaan tänne hyppyrin jälkeiseen tilaan. Honkanen tulee sinne iskuetäisyydelle. Tappi tuntumaan saavutettu, tullaan pääsuoran perään, pieni pöytähyppyri, Honkanen tulee paremmalla linjalla hypystä. Ja nyt kun tulee paikka, Honkanen lähtee yrittämään aivan juuri tässä, mennäänkö ohitse, ei vielä, mutta kohta mennään sisälle. 1,5 minuuttia Honkasella on aika ohittaa, mennään pääsuoran päähän, Honkanen lähtee vähän irti, mennään pienelle pöytähyppyrille. Aromaa pitää pintansa vielä tässä vaiheessa, ja näinkö, sisua löytyy pikkuhiljaa myöskin Aromalta, tullaan päähyppyristä, mutta ei, ei, tiukka vääntö, tällä hetkellä paras taistelu käydään tästä 6. sijasta, nyt siellä on virhe tullut jollekin autolle edessä. Mutta se ei haittaa mitään, Silpola ohittaa samaan aikaan Otsavaaran. Ja nyt siellä rupeetaan pikkuhiljaa Aromaakin löytää Honkasen avustuksella semmoista kyytiä, että seuraavat sijat tulee sinne eteen. Siellä on vihreä valkoinen auto Silpola, hän on tällä hetkellä neljäntenä. Sitten on Otsavaara valkoinen auto, Aromaa, Honkanen. Ja nyt Honkanen jää jumiin sinne, kärkiauto tulee sieltä ohitse kierroksella. Eli nyt nippu tiivistyy, nyt tulee virhe Silpolalle. Ja näin Otsavaara nousee neljänneksi, Aromaa viidenneksi, kyllä vain, kun 40 sekuntia ajoaikaa on jäljellä. Kärkiauto tällä hetkellä johtaa, mutta Jäppinen on ottanut kiinni. Nyt on tilanne kaventunut jonkin verran. Kärkiauto tulee... Mistäs tulee? Täällä tulee. Kärkiauto menee tuolla keskialueella. Jäppisen ero kärkeen 2,1 sekuntia. Vähän se on kaventunut, mutta ei riittävästi. 20 sekuntia ajoaikaa. Järjestys Valander, Jäppinen, Haatanen, Otsavaara, Aromaa, Honkanen, Silpola, Hovi, Halme ja Mairu, kun 15 sekkaa ajoaikaa. Nyt Jäppinen jää jumiin siellä. Ja nyt siellä Jäppinen ja Silpola ottaa yhteen ja näin siellä muut sitten nousee sijoituksia.
ilmeisestikin tämän johdosta. Aika tulee ihan juuri täyteen, tullaan maaliin aivan juuri. Aika on täynnä. Ja nyt tullaan maaliin täältä näin Otsavaara-maalissa, Aromaa-maalissa. Sieltä 4-5-6 Honkanen-maalissa, Haatanen-maalissa, Jäppinen-maalissa, Valander-maalissa.